Nyt on vaalivideo täällä kokoomuksen vaaliristeilijä. Täällä on naisia. Hetkinen, täällä on mies niinku, jonossa kanssa. En halua paljastaa itteeni, Kerve, onko sä ehdokkaana kanssa? Kyllä, Espoossa. Kerro, mitä Espoossa on tärkeää? Espoossa tärkeää, että saadaan vihdoinkin rakennettua asuntoja sinne, mihin ihmiset haluaa asua. Okei. Tarvitaan siitä just, että kaupunki ei lähde madaltamaan rakennuksia vastoin rakennuttajien tahtoa. Eli sä oot korkean rakentamisen kannalla? Jos löytyy asukkaita, jotka haluaa maksaa siitä, niin rakennettakoon ilman muuta. Okei, ja minkälaisen se hiustyylin sä ootteet ottaa? No, en ihan siiliä ajatellut, että jotakin vähän monimutkikampaa voisikin. Tukka on kuitenkin sen verran lyhyt tässä, että ei täällä ihan ihmeitä saa aikaiseksi, mutta katsotaan, mitä ne keksii. Eli raitoja, tuleeko raitoja? Se jää nähtäväksi. Okei, ja ootteko Espoossa saanut numerot jo? Kyllä, numero on 213. Ja sano vielä nimi kameralle. Kyllä, Jyri Tiimonen. 212. Jyri Tiimonen 213. 213 Espoo. Kyllä.